Tervehdys Einosen Tomi Maikkarin uutisista. Kohta 17 vuotta on tätä uutispuuroa keittänyt ja nykytehtävissä luotsaa meidän television, radion ja netin tekemisiä. Ja tuossa omassa työssä huomaa, että tällaisella oikea-aikaisella tiedolla on ihan valtava merkitys. Se on sitä nykyään, mutta entistä enemmän myös tulevaisuudessa. Tiedon merkitys näkyy paitsi työssä tietysti myös vapaa-ajalla 24/7 ja riippumatta ihan siitä, missä olet. Tällaiset yksilölliset, elämykselliset palvelut, ne ovat se ajan juttu, eli pitää saada tietoa siitä, mitä missäkin tapahtuu, ihan riippumatta siitä, oletko töissä tai lomalla. Näistä kaikesta keskustellaan laajemmin Muotoile tiedosta elämyksiä -tapahtumassa. Minä olen siellä, toivottavasti myös sinä. Ja voit tässä välillä ennen tätä tapahtumaa käydä Roker Studion somekanavilla katsomassa, millaisia teemoja siellä tulee olemaan. Joka viikko löytyy uutta sisältöä. Nähdään 18.3.